Meillä on täällä Samu Haber Sunrise Avenuesta. Terve Samu. Moikka moi, pitkästä aikaa. Mitäs kuuluu nyt? No hyvä kuuluu tässä Best of-albumin julkaisua odotellessa ja palattiin tänne rikospaikalle, mistä kaikki alkoi vuonna 2005. Hyvältä näyttää edelleen oikeastaan vielä paremmalta, lisää mikkejä, lisää juttuja ja tosi hyvää. Mahtava kuulla. Mikäs prokkissa on nyt meneillään? No nyt me kuvataan täältä Voice of Germanyn 4. kautta. Eli meillä oli eilen tuolla Helsingissä kirjoitussessio, missä kirjoitettiin biisiä, tai talentit kirjoitti biisiä ja kilpailijat itsekseen co-writerien kanssa. Ja tänään tultiin sitten tänne Magnusborgin, eli mulle vanhaan Mangoon studioon niin äänittämään noin liidivokaalit. Ja on kyllä aika nostalginen tunnelma tässä. Mä sanoin just niille, että 2005 mä mietin tässä, mä söin sellaista salamipötköä, kun ei mulla ollut rahaa mihinkään muuhun. Ostin jostain K-kaupasta ja mietin, että voi kun joskus pääsis keikkailemaan, että kun tästä levystä tulisi jotain. Ja kyllähän sitten se ihan meni hienosti siitä eteenpäin. Sanoin niille kanssa, että uskokaa unelmiinne ja niin kuin, ei sitä koskaan tiedä. Aivan. Me löysinkin tämmöisen vanhan todistusaineisto-kappaleen. Muistatko tällaista vielä, kun ensimmäiset 15 000 oli myyty? Näytäpä sitä kameralle kanssa. Tämä on meidän ensimmäinen kultalevy. Se oli hieno hetki. HIFK-hallissa oli julkaisutilaisuus tai tämä niin kuin luovutustilaisuus ja jotenkin mä silloin ajattelin, kun mä sain tänne, nyt mä oon helvetin kuuluisa ja rikas ja molemmat oli täysin väärin käsityksiä, mutta ihan mahtavaa. Tämä on kuitenkin ihan niin kuin, vähän silleen vauhtisokeeksi tulee tuossa matkalla, kun menee eteenpäin kovaa vauhtia ja on ylä- ja alamäkiä ja sitten on hieno tavallaan välillä sitten pysähtyä ja katsoa näitä juttuja, mitä ollaan matkalla saavutettu ja ihan syystä se täälläkin seinällä tämä kyseinen taulu sijaitsee. Joo, mehän ollaan pidetty sitä kuin kukkaa kämmenellä. Onko sun mitään muistikuvia, millainen niin moodi teillä oli silloin, kun te teitte sitä levyä tuolla silloisessa Studio Mangossa, täällä Magnusborgin studioilla, että oliko siinä semmoista tunnelmaa yhtä, että tästä voisi oikeasti tulla jotain, vai oliko siinä kohtaa vielä se tunne, että tämä on ihan niin kuin, että tässä nyt vaan tehdään jotain tätä hakuammuntaa, että jos natsaisi? No mä olin kyllä ihan varma, varsinkin siinä vaiheessa, kun Jukka Backlund, meidän tuottaja, astui tuohon kuvioihin, niin me oltiin niin paljon keikkoja kuitenkin soitettu silloin, että me huomattiin, että kyllä niin kuin tietynlainen yleisö meistä pitää. Ja kyllä sitten varsinkin, kun Jukka toi vielä niin kuin oman melodisen ja harmonisen ja varsinkin tuotannollisen lusikkansa siihen soppaan, niin mä olin ihan varma, että johonkin tällä pääsee. Mutta sitten, että jääkö se tänne Suomen rajojen sisälle ja päästäänkö ikinä edes kultalevyasteelle tai jäädäänkö vaan vähän keikkailemaan vai muuta, niin se oli tietysti niin kuin kaikille arvotus, mutta kyllä se meno oli silloin aika kovaa. Kyllä me niin kuin vedettiin silleen niin kuin pitkään päätyy koko ajan täysillä perään ja ehkä silleen siisteintä aikaa kuitenkin elämässä, kun siinä vasta niin kuin metsästettiin sitä unelmaa. En tiedä kuinka varma mä olin. Siinä päivänä, kun meidän levy julkaistiin, niin mä olin levyyhtiölle 100 000 euroa perässä, että kyllä mä aika helvetin varma olin siitä. Joo, silloin on pakko ollakin aika varma. Kyllä. Oliko te millainen tunnelma täällä Magnusborgissa silloin, kun te teitte sitä, että oliko te kumminkin niin kuin hyvä flow täällä koko ajan päällä, että miten sä koittaa niin kuin paikan ja eikö siitä mitään mielikuvaa sulle? No kyllä tää oli just oikeanlainen, varsinkin tommoselle niin kuin tavallaan uudelle bändille, jossa piti saada niin kuin veljeys isosti pintaan, että tullaan tänne niin kuin metsän keskelle tarpeeksi kauaksi Helsingistä, tarpeeksi pieneen kaupunkiin, missä kuitenkin kesäisinhän oli vaikka mitä bileitä, ja me oltiin ties missä opiskelijahipoissa tuolla pyörimässä jätkien kanssa aina sitten välillä alkuiltaisin, ja joskus tuotiin jotain mimmejä jatkoillekin tänne, mutta onhan täällä sikakiva. Lähinnä siis omalla porukalla saunoa tuossa tehdä musaa, ja mä muistan, kun me istuttiin tuossa saunan lauteella silleen, että tell them it's me who made you sad, tell them the fairy tale. Miten se voisi tuosta jatkuu? Mikä se? Ja sitten meidän kitaristi silloinen Janne sanoi, että olisiko gone bad, helvetin hyvä, fairy tale gone bad, joo. Että jotenkin täällä on vaan semmoisesta tietynlaisesta pari viikkoakin, kun oot täällä studiossa, niin unohtaa kaikki niin kuin sodat ja rauhat ja finanssikriisit ja ei oikein niin kuin mikään silleen ulkomaailmasta enää tavoita sua tänne. Täällä on tarpeeksi jotenkin omissa oloissaan ja sitten se tulee niin kuin automaattisesti elettyä sitä musiikkia. Et kyllä mä suosittelen Mangon studiota, Magnusborgin studioa kelle tahansa, vaikka olisi vakiintuneempikin artisti, niin fiilis täällä on tosi hyvä. Joo, kiitos näistä sanoista. Sehän lämmittää meidän sydäntä täällä Magnusborgissa tosi paljon.